Kyllä. Toimiiko? Joo! Kokeiltaas leimaa teidän lippu. Tällain työnnettä näin ja sit sanotte ding dong! Kokeilta. Ding dong! Toimiiko? Siellä toimii hyvä. Joo! Hei, mä lähden matkalle. Saanko mä vähän matkamusaa? Saat! Ja hei, te ootte mun matkakavereita. Nyt lähdetään viikon matkalle. Mä tuun teidän kanssa reissaamaan, okei? Kuulostaa oikein hyvältä. Harrihan tästä näyttää, että millä me sitten kaikilla matkustellaan. Ainakin metrolla me lähdetään liikenteeseen. Välillä hypätään ratikkaa. Kokeilkaas vähän hyppää ratikan kyytiin. Pyörälläkin pääsee ajamaan. Joo, ja autollakin saa ajaa. Joo, kyllä, kyllä. Perjantaisin on tapana nousta junaan. Näin. Mitä muuten juna sanoo? Tuut, tuut. Joo. Lauantai on ihan tavallinen päivä. Silloin hypätään rakettiin. Kokeilkaas. Oikein korkealle. Joo. Joka lauantai. Se on vähän niinku karkkipäivä, rakettipäivä. Sunnuntaina sitten tuliaisia kääritään. Siellä vähän pakettiin. Homma aika selvä. Lähdetäänkö matkalle? Metrolla kuljen, metrolla kuljen. Tiistaina hyppää ratikkaan, hyppää ratikkaan. Keskiviikkona pyörällä poljen, pyörällä poljen. Torstaina autolla ajassaan, autolla ajassaan. Perjantaina nousen junaan, nousen junaan. Lauantaina rakettiin, lauantaina rakettiin. Sunnuntaina tuliaiset käärin, siellä pakettiin. Sunnuntaina tuliaiset käärin, siellä pakettiin. Ja sitten tanssitaan! Metrolla kuljen, tiistaina hyppää ratikkaan. Keskiviikkona pyörällä poljen, pyörällä poljen. Autolla ajassaan, autolla ajassaan. Perjantaina nousen junaan, nousen junaan. Lauantaina rakettiin.